Aika paljon vastaa. Onko mitä Ristolle? Tai Jukalle tai Tuulalle? Mitäs Tuulalle? Minä tiedän. Tämmöiseen herkkukauppaan me tultiin taas. Tämä oli tuohon tuomittu juttu, niin kuin minä sanoin. Mitäs me? Tämä on paras sekatavarakauppa. Kaikki. Wie bitte? Morgen gesagt. Dann habe ich es. Das gebe ich so, ja. Genau. Auch schon. Tämmönen sekatavarakauppa löytyy. Hello. I okay photo? No. Okay. Kahtokee minkälainen päältä päin mitään sanomaton kauppa ja minkälaisia herkkuja sieltä löytyykään. Tälleen tämä ei näytä yhtään mitään. Kaukana kotoa tuli tällaisen kivaan, pieneen, mukavaan kauppaan. Tältä kuulkaa löytyy kaikkea kivaa ja hyvää. Ihan perusjuttua. Ihania mehuja. Tuoretavaraa. Kaikkea hyvää. Todellakin. Kurkataan vielä pikaisesti tänne sisälle. Hallo. Hallo. Achso. Das tue ich gleich, ne? Okay. Hyvä maustehylly. Kätkö tuossa maustehyllyä? Todella hyvä. Ja sitten herkkuja löytyy. Eher normalerweise so nicht raus, aber ich hatte gerade vorhin getuscht, meine Haare so hochgedrückt, geschminkt, Hienoa ja hyvä. Mutta nyt, bye bye, now we going. Have a nice day, bye bye. Ollaan Münchenin alapuolella Hafstrausissa, mikä tämä oli? Anteeksi? Wolfhaustrausenissa tai Wolfhaustrausenissa. Tässä pitäisi olla kämppäri jossakin. Onko se tämä tässä oikealla? Vai onko se vähän pakkaväitä? En tiedä. Tässä. Tuossa on vaan auto ja tuossa on. Joo. Tuolla puskan takana. Kyllä. Siellä se on. Katsotaan. No niin. Tämmönen oli tämä paikka. Kävelläänpäs takaisinpäin ja katsotaan mitä täältä löytyy. Tässä on Jonnisortiset vankkurikärrit. Täällä saa ihmiset tehdä ruokaa. Persoonallinen. Varmaan asiakkaat saa käyttää ruokaa säilyttää tuolla sitten. No mikä ettei. Täällä on sitten
Ja niin sortin teltta. Eli romuleja. Siinä on semmonen lavalle nostettava kapuistus. Täällä on roskispaikkoja, missä liekkään. No se sanoo, tyttöjä ihmetellään. Sen kun joki virtaa. Sen oli ilmeisesti vähän pitempiaikaista asutusta. Ja olisiko täällä roskat? Katsotaan. Ovi aukeaa. Jos aukeaa. Lukossa on reseptiona. Täällä ei ollut roskapuotia ainakaan täällä ollut. Katsotaan löytyykö mistä. Hello! Se pakeni äkkiä mökkysi. Ei halunnut tulla kuvattavaksi. No on se hyvä, että toimii tämä apinasuolati. Siellä on respa. Ovet aukenee milloinka. Ken tietäisi sen. Lukossahan se on. Siinä on kirjasto ja leppupakka. Hello. Hello. Trash. Yeah, just a minute. I come yesterday. I don't know. Okay. I think it's in this. Okei. Ei se niin. Katsotaan mitäs täältä löytyy. Siinä oli roskaämpäri. Roskikset oli tämän mutkan takana näin. Sitä hyvin erotti. Siinä oli Funkmaisteri. Täällä on koodilla on nämä lukot toimii. Siinä on kai tämä yleiset tilat. Tästä. Onko se siellä tämä ihana violetinvärinen niin sammalleijuma? Onko? On se sitten ihana. No niin, mikäpäs tämä kylä nyt sitten oli? Wolfrauthausen. Tämmösiä kylän teitä me kävellään ja lähdimme äsken karavaanin alueen portilta, niin katsomme mitä täältä löytyy, missä olemme seuraavan kerran, niin sitähän emme tiedä, mutta jospa te tietäisitte sen kohta. Siinä joku hemmo 1900-luvulla, niin perustanut jonkin kaupan tähän ja tässä näin. Selvä homma. Päädyimme rättiosastolle.
Eipä sinne sitten ihan mentykään tällä tavalla. No. Tuossa näkee pääpiirteikkä. Mahtavia koristuksia, ei siinä mitään. Hyvän näköistä taidetta. Baristashoppi. Mikä? Kahvi. Tämmönen kauppa. Joo. Siihen se kylä päättyy. Siinä on halapojataloja. Tuo omakotitalo tuossa maksaa 479 500 €. Eli noin 480 000. Siitä kerrostalosta jonnilainen koppi. Noin 900 000. Mikä päällymmin. Katsotaan. Portaita ylöspäin. Pimeään. Mikähän siinä on? Ei, tää on varasto. Tää on varasto. Taas varasto. Onko se täällä? Täällä on liinat pöydällä, ei oo meidän paikka. Ei kun alas. Miksi tämä on meille näin vaikeita? Kastuupi. Täällähän tämä. Siinä on hyvä esimerkki, kuinka kauaksi pitää jättää liikennevalotolpasta auto. Tämä valkea leveinen viiva, niin tuolla ei ole ollenkaan. Siinä on hyvän näköistä betonitalloa. Vuorotaan hirsillä. No enpä piesty juomaan olutta eikä Iiris juomaan viskiäkään. Tämä meni ihan raittiusseuran piikkiin tämä reissu. Oli kaikki olutbaarit kiinni. Se siitä ja sen tarinasta. Kello tulee tähän aikaan noin 18.30. Siinä on vetoauto tälle mökille. No nyt on Vespa auki. Mitäs täältä löytyykään? Hello!
the guys from Finland, right? Yes. Well, you know that. Photograph, I guess. okay. Do you know we are NATO now? Yes. We have one lady living on our campsite. She was now the whole winter in Finland, Tämmönen ihannus. close to the Russian border. Yes, alright. She was taking care for her house there. Okay. It's so much snow there. Yes, yes, there is much. No. Do you remember that place where he lots of fodder? Sähköjohto on myytävänä. Siinä on lisäpäitä. She just came back last Thursday. Okay, she's now here. Okay. Can we pay? Siellä on Okay, keittiö. we are one night here. Yes. Yes, yes. Täältä löytyy Now we go. vain 50 metriä autolta tummaa tankkelia. Yes. Mahtava vaatu. Tämmöisen avaimen sain tuosta Resvasta, niin pääsee nähtiin vessoihin ja suihkusekäimiin. Tässä on vessa. Täällä on pönttö. Puhasta. Puhasta on. Kyllä tänne torkut kärsii vetästä. Täällä on sitten suihku. Tila. Roskis on siinä ja siinä on naulakoita. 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 Suihkutila. Kyllä tuolla passaa käydä pesemässä. Ja 50 sentillä saapi noin 3 minuuttia. Näin. Katsotaan, se kovessassa vielä. Ensi unohto. On. Siinä on naulakko. Ei tarvitse lattialle heittää. Kuka sitä joskus mainittikka, en muista. Joku kaveri, niin edelleen, kollega, sielukumppani. Pesuainetta. Siellä on pönttöjä. Siellä on kusilaari. Noin. Isolle ja pienelle. Mikä ettei. Täällä on pyykkihuone. Siinä on pesualtaat, pyykkikone, kuivausrumpu ja maksaa jotakin 4 kertaa 1 euro ja 3 kertaa 1 euro. Mitenkä päin menneekään. Siitä saapi selvennyksen, lukeekoon mitenkä päin onkaan. Olisiko niinku kuivuri ja pesu niin 7 euroa. Tulimme kavereiden luokse, jotka olemme nähneet tien päällä. Tämmöisessä talossa jossakin he asuvat. GoPro. Yeah, go. Kamera. Yeah, it's okay. Hello. Hiiri on Jessel. Yes, I'm here somewhere. Nani. Tässä on meidän hyvät ystävät. Best friend. Moi moi, moi. Moi moi. No niin, täältä heräsimme hyvin nukutun yön jälkeen. Ihan rauhallinen pikku karavaan paikka. Tämähän maksoi 2 hengeltä sähköineen 35 euroa
16 amperin sulakkeella otettiin varoiksi. Sähköhän ei ollut kuin 3,5 €. Mutta niin 10 on autopaikka ja siihen 2 kertaa 9 €, 2 kertaa 9 € henkilömaksut. Eli tälleen. Tässä menemme. Missä olemme seuraavan kerran? Emme tiedä. Yeah, you can find over there. Half a kilometer from Saksalainen kaasupullo on samanlainen kuin suomalainen kaasu. Liittimet käy. Very nice. Yeah. Kiva kun katsoit ja tykkäsit. Tilaa kanava, pysyt messissä mukana. Moi!